Onko sinulla opintoihin liittyviä kysymyksiä, joihin et ole löytänyt vielä vastausta? Tutkinnon sisältöön liittyvissä kysymyksissä kannattaa kääntyä opetushenkilökunnan puoleen. Vai puuttuuko sinulta vielä opintoja? Tai tarvitsetko yleistä apua tutkintosi rakenteen hahmottamiseen? Saat apua omaa koulutusohjelmaasi tuntevalta opintoneuvojalta tai koulutussuunnittelijalta. Meilahden palvelupisteet Biomedicumin 3. kerroksessa ja Ruskeasuolla Hammasklinikan 4. kerroksessa palvelevat kaikkia yliopiston opiskelijoita, mutta erityisesti lääketieteen, hammaslääketieteen, psykologian ja logopedian opiskelijoita. Meilahdessa sekä Kaistalon palvelupisteellä saat tehtyä lukuvuosi-ilmoittautumiset, nimen ja osoitteen muutokset, hankittua viralliset opintosuoritusotteet, opiskelutodistukset, opiskelijoiden matkalippujen ostotodistukset sekä tietoa erilaisista opiskelijaetuuksista. Lisäksi saat tietoa yliopistoon kirjoittautumisesta sekä opinto-oikeuksista. Vi betjänar på alla universitetets språk, på finska, på svenska och på engelska. Tarjoamme yleistä sekä syventävää opintoneuvontaa suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi sekä puhelimitse, asiakaspalvelupisteellä että sähköpostitse. Teemme työtä, joka on parhaimmillaan opiskelijoille täysin näkymätöntä, mutta joka auttaa heidän arkeaan edistymään sujuvasti. Kaikessa tavoitteemme on, että opiskelija voi keskittyä tärkeimpään opiskeluun.